Tervetuloa tämän viikkoisen Game Week-ohjelman pariin. Haastattelussa tällä kertaa Simon Suoranta. Tervetuloa. Kiitoksia. Mitä sulle kuuluu? No hyvää kuuluu. Vanhemmilta herännyt ja tullut iskän kyydillä hallille niin kuin ennen vanhaa. Nukuitko hyvin siellä? No kyllä, kiitos, nukuin. Kuinka kauan siitä on, kun sä oot viimeksi pelannut Vaasasportin paidassa? Nyt tarvii jopa kaivaa aika kaukaa. Mä uskon, että 2011 taisi olla se vuosi, kun viimeiset pelit pelasi A-junioreissa. Sen jälkeen sitten tie vei maailmalle tai Suomen maalle. Missä kaikkialla sä oot pelannut sitten sen jälkeen? Oulussa mentiin ja siellä oltiin 5 vuotta ja siitä matka jatkui Poriin ja sen kautta vielä Turkuun ennen kuin tänne tultiin. Et aika vahvasti länsirannikko painotteista, mutta rannikolla syntynyt, niin rannikolla haluaa elää. Näin se taitaa mennä. Mitenkä sitten, jos mietitään tätä koko tapahtumaketjua, miten se sai alkunsa, että sä tänne sporttiin jälleen päädyit? No varmaan siinä taustalla paljon niin kuin molemmin puolista halua tulla tänne ja varsinkin miten asiat ajautuu Turussa itsellä, niin tuli sellainen fiilis, että jos Suomessa pelaa, niin Sportti on se seura, mihin mä haluan tulla. Että on saanut pelata hienoissa seuroissa Suomessa, mutta en koskaan vielä kotiseurassa. Se ajatus on tässä kypsynyt ja niin kuin tuntuu oikealta ja tuntuu vieläkin oikealta tulla tänne. Minkälainen pelaaja oot? No kyllä mä pyrin olemaan mahdollisimman monipuolinen. Että luistelu on mun vahvuus ja yritän tuoda sitä raikkautta sinne peliin ja en kaihda kamppailuja ja maalille menemistä. Ja kyllä mä niin kuin elän kuitenkin onnistumisista ja maaleja on kiva tehdä. Kuinka paljon oot sitten tällä kaudella erityisesti katsonut Sportin matseja? No aina kun on pystynyt ja kerkenyt. Tietenkin se aina välillä jää välille, kun paljon on oman joukkueen pelejä silloin ja pelataan aika samaan aikaan. Et sit tietenkin huippuhetkiä tulee katsottua kaikista peleistä, että jos jotain oppisi, mutta ainahan se sykähdyttää, varsinkin kun täällä on pelannut vastustajana, mutta nyt se on niin kuin hienoa, että se konkretisoituu, että saa pelata kotiseurassa ja kotikentällä. Kuinka paljon löytyy tuttuja kavereita kaukalosta? No kyllähän sieltä löytyy jonkun verran, niin kuin sekä tästä seurasta, niin kuin jotka pelaa täällä, joiden kanssa on pelannut muissa seuroissa, mutta sitten myös uusia naamoja, joka tekee niin kuin hyvää, että saataisiin tutustua uusiin pelaajiin ja ihmisiin. Sulla on varmaan enemmän katsomon puolella sitten tuttuja. No joo, siellä varmasti on. Kiva niillekin antaa jotain ja pääsee seuraamaan ja yrittää antaa kaikkensa sekä faneille että sitten läheisille, että ne pääsee tulee kattoon ja kannustaa. Kuinka paljon se tuntuu semmoiselta uudelta, hienolta mahdollisuudelta, kun kesken kauden vaihtaa joukkuetta? Mitä se käytännössä sulle niin kuin tarkoittaa esimerkiksi henkisellä puolella? No kyllähän se vapautti paljon energiaa ja sellaista, että olo oli paljon helpottuneempi ja niin kuin, jopa niin kuin onnellisempi. Tänne tuli ja pääsi uuteen ympäristöön, niin siinä niin kuin saa sen uuden energialatauksen. Ja sitten kun tulee tuttuun ympäristöön, niin se vielä niin kuin on helpompi sopeutua ja niin kuin kuitenkin koen itteni sosiaaliseksi ja muuta. Että ei ole vaikeaa niin kuin tässä niin kuin kesken kauden tulla, vaan että enemmän niin kuin nyt niin kuin tuoda sitä omaa energiaa myös tuonne jäälle ja niin kuin meidän tekemiseen. Kuinka tuttu on päävalmentaja Risto Duffa? No ei ole niin kuin silleen yhteistä taustaa aikaisemmin. Että tuttu sinänsä, että Jyrki Aho, joka on silleen lasketaan Riston oppipojiksi, niin hän on valmentanut mua 2 vuotta ja tiedän kuitenkin toimintatavat ja mallit ja on erittäin vaativa ja kuitenkin ymmärtää pelistä paljon, niin mä uskon, että se on oikein täydellinen tuohon Sportin valmennukseen. Huomenna peli Helsingissä IFK:ta vastaan. Hyppäätkö myös bussin kyytiin? No näin olisi tarkoitus. Kiitos paljon Simon tästä ja tsemppiä. Kiitos. Vaasan Sportin valmennuksesta Johannes Nygård, tervetuloa. Kiitoksia, kiitos. Tuossa äsken kuultiin Simon Suorantaa, joka liittyi joukkueeseen. Miten tapahtumat meni siihen pisteeseen, että tarvittiin lisää pelaajia? No käytännössähän nämä pienet kolhut, mitkä on ollut ja sitten ennen kaikkea nämä pelikielot, mitkä tuli tässä viime aikoina, niin ne on tehnyt sen, että aika kapealla rosterilla mennään, niin saatiin sitten Simonin sisään ja tuo vähän helpotusta siihen. Minkälainen pelaaja hän on, mitä häneltä odotetaan? Äärimmäisen monipuolinen, että pystyy tuottamaan hyökkäyspäähän ja sinänsä aloittanut liiga taipaleessa vähän niin kuin puolustavimmassa roolissa aikoinaan ja pystyy tuottamaan ylivoimalle ja pystyy pelaamaan laadukasta alivoimaa, että monipuolinen pelaaja.
Mikä sitten on se rooli, se tietty rooli, mihin häntä meille haluttiin? No nimenomaan se, että tiedetään, että on monipuolinen ja monikäyttöinen ja sen kautta pystyy käyttämään no, sinänsä monessa erissä roolissa ja sen kautta on laittu hankkiin sinne tänne. Mitä tällä hetkellä liikkuu joukkueessa mielissä? Edelleen ollaan sarjataulukossa viimeisenä. Onko se vaan, että edetään peli kerrallaan? Ehdottomasti. Et pidetään sinänsä visusti fokus siinä arjen tekemisessä ja aina seuraavaan päivään. Ja taas keskiviikkona HIFK ja se keskittyminen on kohti sitä. Ja sinänsä ne muut asiat ja ei niin olennaiset asiat, niin pitää vaan pystyä siirtämään sivuun. Minkälainen teidän arki tällä hetkellä on? No nythän meillä oli viime viikolla sinänsä rennompi viikko, että oli peli keskiviikkona, sitten me harjoiteltiin torstaina ja sitten huilattiin se loppuviikko ja nyt me päästään sitten täydellä höykillä painaa hommia, päästiin eilen ja sitten tänään ja tästä lähdetään sitten treenin jälkeen reissaamaan kohti Helsinkiä. Lauantaina kotosalla sitten Ilves. Toki tuo IFK-peli on tässä välissä, mutta mitä ajatuksia tuo Ilves-peli herättää? No sinänsä ehkä vähän erilainen peli tulossa sitten Ilvestä vastaan kuin keskiviikkona HIFK:ää vastaan, että vähän erityyppisiä jengejä ja Ilvestä vastaan, jos keskiviikkona pitää pystyä kamppailla kovaa ja pitää oma jalka liikkeessä, niin edelleen pitää se jalka liikkeessä Ilvestä vastaan, että on vauhdikas ja taitava jengi, että siinä pitää pystyä olemaan se vähän taffimpi joukkue sitten. Mitkä on semmoisia suurimpia asioita, mitä sä Johannes näet, että pitäisi saada kuntoon, että niitä pisteitä alkaa siirtoa? No ehkä ennen kaikkea tämä meidän hyökkäyspeli on ollut vähän kehnoa viime aikoina ja se, että me pystyttäisiin pitämään huolta kiekosta vähän paremmin tiettyinä hetkinä, niin se antaisi meille vähän enemmän hyökkäysaikaa ja sen kautta saataisiin luotua vähän enemmän maalintekopaikkoja, mikä sitten sen kautta pystyisi tuomaan meille vähän enemmän pisteitä pakkariin myös. Sen toteutumista jäädään odottelemaan, eli Vaasan Sport kohtaa lauantaina Kuparisaaressa täällä Vaasan Sähköareenalla Ilveksen Tampereelta. Tervetuloa!